Niin, hyvää huomenta. Onko ääni kuuluvilla? On. Vau, teitä on paljon. Joo, terveisiä Oulusta. Mä oon ollut töissä noin 4 yliopistossa, 2 Ruotsissa ja 2 Suomessa. Ja niin kauan tässä erityispedan saralla, että tunnen tavallaan kaikki Suomen erityisopettajia kouluttavat yksiköt jollain tasolla. Ja sen tähden jotenkin tuli sellainen idea, että nyt lähdemme yhdessä tätä kehittämään, ja tässä hankkeessa on siis mukana, en voi nyt sanoa kaikki Suomen 6 yliopistoa, jotka kouluttavat erityisopettajia, koska Jyväskylä ei ole tässä, mutta se on meidän yhteistyökumppani, mutta muuten kyllä on. En laittanut näitä lukuja, me saimme siis 800 000 tähän, josta Oulu saa puolet, ja sitten se toinen puoli jakautuu partnereille, haimme noin 1,5. Tämä on se tavallaan tilanne, joka vielä on ehkä vallalla, että erityisopetus on vähän erillisenä, erityispedagogiikkakin on erillisenä yliopistoissa, ja me toivomme, että tämä hanke auttaisi vähän tämän tilanteen korjaamisessa. Tämä kuva ei ole siellä, joka on lähetetty, joka striimataan, koska minulla ei ole oikeutta jakaa tätä kuvaa. Siis tästä pyrimme pois. Tavallaan tämä oikeastaan riittäisi tämän hankkeen kuvaukseksi, mutta minulla on vielä muutama slaidi täällä. Nämä yksiköt ovat tässä mukana, eli tässä on myöskin sitten tämä OBOkademi, siellä Vaasassahan on tämä erityispedagogiikan koulutus. Ja Lappi on sen tähden mukana, että ministeriö on meitä kehottanut, ja se on äärimmäisen järkevää, että Lapin ja Oulun yliopistot tekevät yhteistyötä. Ja meillä on ollut jo pitkään tässä erityisopettajakoulutuksessa erityispedagogiikan osalta tätä yhteistyötä, ja siksi he ovat tässä mukana, vaikkei sitä heillä vielä olekaan. Jyväskylästä on kuitenkin Ilomäki-instituutio heti alun perin lupautunut tähän mukaan lähinnä kouluttajaroolissa. Ja tosiaan Jyväskylän yliopiston kanssa ollaan nyt hakemassa sitä yhteistä aluetta. Ja sitten peruskouluja kaikkien näiden yliopistojen alueelta. Ja sitten Valteri-koulu, erityisesti nyt Valteri Tervaväylä, joka on Oulussa. Että tätä kautta kunnan opetustoimi on mukana. Meillä on tässä oikeastaan niin kuin 4 tai tavallaan 5 kärkeä. Ja sanon nyt ensin ne kärjet ja kerron niistä sitten vähän enemmän. Ja nämä voitaisiin ajatella, että meillä on 4 osahanketta tässä, mutta nämä on nyt kaikki niputettu yhteen, koska nämä 4 kärkeä kuuluvat yhteen. Me on ajateltu lanseerata yhteisopettajuutta eteenpäin, eli että 2 opettajaa olisi yhtä aikaa luokassa, toinen usein erityisopettaja. Me haluamme tuoda pedagogisen konsultaation elimelliseksi osaksi opettajan työtä, erityisesti erityisopettajan työtä. Me haluamme tuoda lisää tätä vahvuusperusteista vuorovaikutusta, josta myös positiivisena pedagogiikkana puhutaan, eli tätä teemaa halutaan tuoda tässä hankkeessa läpi. Ja sitten tämä digitalisaatio. Ja ehkä se 5, johon nämä kaikki 4 kytkeytyy, on sitten se opetussuunnitelman kehitys. Että kun tätä hanketta suunnittelimme, niin tutkin netistä kaikkien yliopistojen opetussuunnitelmia, ja ensimmäinen vaikeus oli löytää ne. Toinen oli, että ne oli äärimmäisen eri tavalla kirjoitettu. Ja se ei jotenkin vaikuta laadukkaalta. Ja mä toivoisin, että me saataisiin tässä aikaan yksi paikka, jossa nämä kaikkien 6 yliopiston, jotka tätä koulutusta tuottaa, opsit olisi saatavilla, kiinnostuneet voisi niitä katsella, ja siellä ehkä ne profiilit näkyisivät vähän paremmin. Nyt ne on todella vaikeasti hahmotettavia. Tämä on tämmöistä pientä kritiikkiä, mutta se kohdistuu myös meihin itseemme, Ouluun. No niin, ja sitten me tavoittelemme siis tämän yhteisopettajuuden osalta tämmöistä. Tähän liittyy tähän inkluusioon. Meillä on 3-portainen tuki, ja sitä kukaan niin kuin opettaja ei voi välttää, että näitä tuen tarpeisiahan on aina siellä mukana. Me halutaan jalkauttaa enemmän sitä yhteisopettajuutta, me halutaan kehittää sitä opettajan koulutuksessa, ja jo nyt on tullut esille sen äärimmäinen vaikeus, että opetusharjoittelua olisi mukava kehittää siihen suuntaan, että luokanopettaja, erityisopettaja, aineenopettaja, erityisopettaja, opiskelija harjoittelevat yhdessä. Mutta tämä on niin kuin käytännössä osoittautunut erittäin hankalaksi monissa paikoissa, mutta nyt me yritämme sitä. Eli
jos he näkisivät jo koulutuksessa tämän, se siirtyisi kentälle. Ei suinkaan niin, että kaikki erityisopetus muutetaan tähän, mutta tämä on yksi työkalu siellä pakissa. Tästä tulee yksi mauste tähän työhön. No sitten tämä konsultaatio, se ikään kuin tämmöinen yhteisopettajuudessa juuri toteutuva vuorovaikutus, jolloin erityisopettaja huomaa jotain, luokanopettaja huomaa jotain, että opettajat voivat keskenään konsultoida toisiaan. Siitä tulee niin kuin oleellinen osa sitä työtä. Mä oon paljon ollut Ruotsissa töissä ja siellä on tämä kvalifiserad samtalspartner ja tämmöinen handledning. Se on niin kuin ihan sisään rakennettu siihen järjestelmään ja he harjoittelevat sitä. Se on yksi pääteema opetusharjoittelussa. Meillä se on hyvin pienessä roolissa, niin nyt me halutaan sitä jotenkin vahvistaa jo koulutuksesta lähtien. No sitten, jos yhtään tunnette erityispedagogista diskurssia, niin se on aina ollut aika tämmöinen vammakeskeinen ja jopa tämmöinen vähän lääketieteellinen, jolloin siitä tulee semmoinen ajatus, että se vika ja se ongelmahan on siinä lapsessa. Ja nyt tämä toinen ajattelumalli, tämmöinen sosiaalinen malli, että meillä on paljon, mitä me voimme niin kuin ympäristössä tehdä ja olosuhteissa, jolloin itse asiassa koko tilanne korjaantuu, niin me halutaan tätä puhetta, tätä kykyä nähdä hyvä, huomaa hyvä. Ja Lotta Uusitalo-Malmiora Helsingistä on mukana tässä, joka on paljon tätä positiivista pedagogiikkaa lanseerannut ja muun muassa oppilaiden positiivista CV:tä ja niin poispäin. Ja tämä on sen vuoksi niin kuin jotenkin hyvin tärkeässä roolissa. Kielihän kantaa aina merkitystä ja nyt me halutaan niin kuin tähän erityisesti myöskin paneutua. Ja sitten se digitalisaatio. Me halutaan tuottaa tämmöisiä oppimisympäristöjä. Me on ajateltu nyt alun perin tuottaa muutama 2-5 opintopisteen semmoista digitaalista oppimispakettia, jotka sitten olisi valtakunnallisesti saatavissa. Ja sitten todella tämä, mistä mä vähän puhuin, tämä yhtenäistää tätä erityispedan, että miten se on tarjolla ne koulutukset ja kehitetään sitä esilläpidon laatua. Meillä on tavallaan niin kuin kolme raitaa tässä hankkeessa, niin kuin tuntuu olevan nyt muuallakin. Meillä on tätä koulutusta. Me koulutetaan niitä omia opiskelijoita vähän eri tavalla. Me mennään sinne paikallisiin kouluihin näissä kaikissa 6 yliopistokaupungissa. Järjestämme sinne erilaista koulutusta, perehdyttämistä ja myöskin sitten teemme kokeiluja. Koitamme, miten tämä toimisi, miten tämä toimisi. Ja sitten meillä on tämä tutkimus tässä tietenkin mukana. Ehkä minua jännittää, kun minulla ääni menee. Ei minulla yleensä mene. Mutta minä olenkin entinen kuureopettaja. Minä voisin tietenkin vaihtaa nyt viittomakielen. Ehkä se olisi vähän. Meillä on nyt jo 2 väitöskirjantekijää, jotka on tässä teemassa mukana. Digitaalisia sovelluksia. Me halutaan tehdä näitä opetuspaketteja tosiaan valtakunnallisiksi. Meillä on sellainen tavoite, joka on niin kuin ehkä sanalla. Me ehkä saadaan yksi MOOC-koulutus aikaan, tämmöinen Massive Open Course. Katsotaan, onnistutaanko. Mutta sitten meillä on viritteillä, mä oon tehnyt Umeon yliopiston kanssa tämmöisen case library-systeemin. Siellä on nyt yksi keissi vasta valmiina. Eli se on tavallaan sellainen virtuaalikeissi, jota voi kuka vaan sitten katsoa ja oppia sen avulla. Sen nimi on, se on 3 kielellä, ruotsiksi, norjaksi ja suomeksi, Väriskuulan Kälviän koulu. Sen demoversio löytyy tästä osoitteesta, jos joku haluaa katsoa. Se pitempi versio on myös saatavilla, jos haluaa. Mutta että tämän mallin pohjalta me lähdetään rakentamaan. Tämä ensimmäinen tehtiin Nordforskin rahoilla, mutta nyt tässä hankkeessa me kehitetään tätä ja teemme ainakin 1 keissin lisää. Katosko se ääni? Ei. Mitä me saadaan tuloksiksi? Me saadaan tätä yhteisopettajuutta vankennettua, siitä tulee työkalu. Ja nyt jos mietitään niitä, kun tätä hankerahaa haettiin, siinä oli ne 6 kohtaa. Tämä osuu aika moneen kohtaan myös. Meidän on aivan pakko saada ne johtajat myös mukaan tähän, jotta sinne kouluun pääsee ja tätä voidaan ruveta tekemään. Me haluttaisiin jonkunlainen malli tästä konsultaatiosta, että miten se voisi tapahtua. Ihan mallintaa valtakunnallisesti sitä. Ja me halutaan tämä vahvuusperusteisuus niin kuin vahvasti sisälle erityispedagogiseen diskurssiin. Ja sitten on nämä perinteiset tuotteet. Ja sitten tosiaan nyt
ensitavoitteena on nämä kaksi viiden pisteen koulutusta, joista jo ensimmäinen onkin alkamassa marraskuussa Oulussa, tämän positiivisen pedagogiikan koulutus. Meillä on ollut jo kaksi ohjausryhmän palaveria Adobella ja kolmas on tulossa joulukuussa Helsingissä. Päätimme myös tehdä ohjausryhmän, koska meillä on niin monta. Se on nyt vähän, tämä oli nyt äärimmäisen hyvä, että on tämä tilaisuus. Nyt sain jo tässä tämän idean, että me voitaisiin jakaakin tämä kolmeen osahankkeeseen esimerkiksi. Emme olleet sitä ajatelleet. Meillä on nettisivu olemassa, joka toimii, en mä ehkä pääsekään siihen tästä. Toimii myös ruotsiksi. Me ei olla vielä Facebookissa eikä muualla. Katsotaan, tuleeko se tarpeelliseksi. Ehkä tulee, mutta ainakin tämä nyt on kahdella kielellä olemassa. Joo. Kiitos. Kiitos.